No päivää. Tässä on menossa tämmönen projekti. Tässä on yläjyrsin ja tästä yläjyrsimestä on otettu toi liukumuovi täältä pohjasta pois, kun projektin nimi on se, että täytyisi tehdä yläjyrsin pöytä, eli tämä tavallaan kiinnitetään tällainen väärinpäin pöytätasoon ja sitten voidaan käyttää tää yläjyrsimen ominaisuuksia vähän niin kuin tällainen päin. Siihen voi tehdä kaikennäköisiä lisäleluja, millä saa tehtyä kaikenmoisia asioita. Mutta ensimmäinen homma on se, että tää saa niinku pöytää kiinnittää tämän yläjyrsimen ja sitä varten käytetään semmosia inserttejä. Ja otan tän esille, niin mä ostin tuolta netistä. Mä en nyt muista, mistä päin maailmaa tää tuli, jostain aika pitkältä varmaan. Kovaa muovia ja tässä on kaksi tämmöistä irrotettavaa niinku keskuosa. Mä en nyt ota niitä siitä pois, mutta ja tää on se insertti kääntöpuoli ja tässä menee tämmönen pieni reunakin, niin tää voi sitten niinku pudottaa tavallaan pöytätasoa sitten. Ja sitten se terä nousee täältä ylös. Niin kuin tästä näkee, niin täällä menee reunoilla jotain tämmösiä niinku porausreikiä, mutta muuten tässä ei ollut muuta kuin tossa ja tossa. Oli niinku valmiiksi poratut reijät, toinen osu kohdalleen. Ja tää musta irtonainen osa tässä, eli tää tämmönen, tossa menee suora reuna ja sitten kiertää ympyrä tästä näin. Niin tämä on se osa, mikä kuuluu siihen yläjyrsimeen. Ja sitten tässä on 5 reikää, mikä tulee siihen kiinni. Eli tässä on niinku 3 on 1, 2, 3 ja sitten tossa on 4 tossa ja 5 vielä tossa. Ja nyt ensimmäinen homma ja oikeastaan mikä on yksi niistä ikävimmistä hommista se koko projektissa on se, että mun täytyy tästä läpitte porat ne 5 reikää. Ja mä olen tehnyt tää nyt sillä lailla, että yksi näistä menee kohdilleen näistä reistä, se on tossa noin. Eli tähän mä sain niinku tavallaan pulti ja mutteri kiinni. Ja sitten täällä menee tämmösiä niinku ympyrän piirejä, on eri kokoisia menee tässä. Ja sitten menee muutamia säteitä. Ja myös reunas, täällä menee yksi. Niin näillä mä sain keskitettyä tämän lätkän tähän. Mä näytän sit, kun tää lähtee irti, niin sitten näkee, millainen osa tää on. Tää on niinku keskitetty nyt sit yhdelle näistä ympyrän piireistä. Ja mä sit tosta sain vähän niinku esimerkiksi noista vähän osviittaa. Ja tässä reunas menee vielä. Tuossa on tommonen pieni knööli tässä jyrsimen osassa, niin siinä on viiva, joka menee tossa insertissä. Ja nyt mitä mä olen tässä tehnyt on se, että kun mä sain sen ensimmäisen pulti tähän paikalleen tuohon, se osui niinku suurin piirtein kohdilleen. Jes, mä pistin siitä pulti läpi ja tämän kiinni ja pistin se ihan puristimella niinku tästä kiinni. Tästä kohtaa kiinni ja sen jälkeen mulla tässä vieressä pylväsporakone, niin mä sillä porasi sit niinku nämä 2 reikää ja aina kun mä sain 1 reijän, niin mä pistin pultia. Kun mä sain tuohon toisen reijän, 3. reijän, niin mä pistin siihen pulti. Ja nyt tässä on vaan se jäljellä enää, että nämä 2 reikää pitäisi tästä porata. Ja sen mä teen nyt seuraavaksi. Siinä olisi hänellä nyt sitten 5 reikää. Nyt mä otetaan pois ja katsotaan, että sopiiko se jyrsin tähän sitten kiinni. Katsotaan, kun jäijän käy. Tää on ihan vaan tämmönen, mä koitan, että tämä tähän niinku menee. Noi, eli kyllä nämä ruuvit tähän menee kiinni. Tuossa on niinku esimerkki semmosesta, mitä tähän sitten niinku loppujen lopuksi tulee. Että se on tommonen kartiomallinen tosta päästä, jolloin se saa niinku tavallaan upotettua tohon. Ja seuraavaksi täytyy katsoa ruuvit tähän ja senkata ne tähän sitten sillä, että ne saa upotettua tuohon. Juu, ja soppailin tämmösiä, kokonaispituus on 16 mm ja 4 mm paksu jenkan kanssa. Ja sen mukaan tähän on nämä reijätkin jo porattu. Katsotaan nyt tosta tommonen asia yhteyteen sopiva senkkausterä ja katsotaan mitä sillä saadaan aikaiseksi. Noin. Ai ettäkö pitää hyvää meteliä. Täytyykö sanoa, että tuli ostettua tämmönen pieni penkkiporakone. Täytyykö sanoa, että en voi kyllä kenellekään suositella tämän laitteen ostamista. Tää on kyllä niinku sä saat kyllä sit just sitä, mistä sä maksat. Vähän laadukkaampi olisi voinut olla kyllä paikalla. Sitten kattellaan, kuin äijän käy. Noin, kyllä siihen 5 upotusta siististi sai ja katsotaan seuraavaksi, että saadaan sitten tämä insertti kiinni siihen jyrsimeen.
No niin, nyt se on väripuoli tuossa toi jyrsin ja katsotaan sit kui meidän ruuvit sinne menee kiinni. Yksi ruuvi ei mene ihan hyvin kiinni ja jenka on kyllä kunnossa, mä tarkistin. Tuo ilmeisesti ihan aavistuksen jotenkin pois paikaltaan. Noi, pikkusen näyti neulaviilaa tuolla yhdellä reijalla, niin nyt se menee sillain niinku just got alright kiinni. Samaten kaikki muut ruuvit menee ihan niinku ok kiinni. Ja seuraavaksi on semmonen homma, että nyt täytyy tehdä jyrsin pöytä tähän ympärille ja se tuleekin olemaan vähän monimutkaisempi operaatio, kun mulla on tuolla uusi pöytäsaha ja mä ajattelin, että mä teen samaan runkoon vaihdettavan yläosan sillä, että joko siinä on tämä tai sitten siinä on se saha päällä. Mutta se täytyy katsoa sitten seuraavaksi. Mutta tää olisi nyt tätä myöten niin kuin hyvä. Niin mä tempasin tämmöisen yläjyrsin pöydän kasaan. Tää on ihan yksinkertainen vaan puusta tehty runko. Siinä on pyörät alla, että tää liikkuu täällä pienessä varastossa näppärästi. Ja sit siihen on vaan kaiverrettu tähän tällä yläjyrsimellä paikka. Ja sit mä saan tämä yläosa tästä ikään kuin, tää nyt näkeekin, että mistä kohtaa se menee poikki. Niin mä saan nostettua tää pois, mulla on tommonen Devalti pöytäsaha, niin mä saan se pöytäsaha tähän tilalle, jos mä haluan. Sen takia tässä on tämmösiä kloppeja tässä näin. Sitten katsotaan vähän tarkemmin, mitä tässä on tullut tehtyä vielä. No niin, jos katsotaan hiukan tarkemmin, mä menen tähän pöydän ääreen vähän käsivaraan. Tässä on nyt tää insertti, mikä tässä sit on, ja se menee tohon tosiaan kiinni. Ja jos mä nostan tää pois, niin tästä ne vaan näkyy, että tässä on tämmönen huullos tässä reunassa, minkä varassa tämä insertti siinä pysyy, ja siellä on alla tarpeeksi tilaa, että tuo jyrsin kone siinä mahtuu olemaan. Tää insertin kanssa tuli sit semmonen riasa, että sit kun mä rupesin pääsemään niinku kohti semmoista aikaa, että täällä pitäisi oikeasti jotain tehdä, niin mä en muistanutkaan sitä, että kun mä olin kattonut tätä tästä reunasta, niin tää ei ollutkaan ihan suora niinku tää insertti. Että tää oli niinku laski tonne niinku reunoille päin tästä niinku ikään kuin ajotie. Niinpä mä jouduin sit hiontaprojektiin, jonka jälkeen sit mulla on tuonne penkkinauhahiomakone, jonka kanssa muun muassa mä tämän sit niinku tasotin. Sit nyt tää on niinku suurin piirtein tasainen. Sen siitä sit saako tämmösiä halpisjuttuja menee tilaamaan tuolta maailmalta, että tätä samaa olisi saanut alumiinisena. En tiedä olisiko ollut yhtään se parempi, mutta ainakin se oli pirusti kalliimpi. Mutta on tää nyt sit semmonen kuitenkin, että jotain pystyy tekemään. No nyt tää juoni alkaa sit pikkuhiljaa niinku tässä tiivistymään, että minkä takia tämmösiä erinäköisiä pöytiä ja kaikkea muuta on tullut tehtyä. Nyt kaikki, jotka on vähän vanhempia, soittaa rumpui ja tietää kuka on Stuart Copeland. Tietää mitä tämmöisillä 150 milliä halkaisijalla olevilla akryyliputkilla tehdään. Mitä näistä voi rakentaa. Näissä semmonen juttu, että muuten ihan ok, mutta saadaksesi hyvän soundin näistä, sun täytyy käyttää yläjyrsintä. Se, että sä pystyt tekemään niin sanotusti viisteitä näihin, se tarkoittaa sitä, että sulla pitää olla tämmönen. Korkeudeltaan hienosäädettävä yläjyrsin. No mutta se, että sä pystyt käyttämään tätä, niin sulla täytyy olla tämmönen. Ja sit sun täytyy virittää nämä kaksi yhteen. Ja se, että sä voit käyttää sit tätä, niin sit sulla pitää olla tämmönen. Eli tää pöytä. Nyt mä olen päässyt niinku siihen vaiheeseen. Mä olen pari vuotta ollut tämmöisessä ikään kuin eräänlaisessa rekurssiossa, että tehdäkseni jotain mun pitää ensin tehdä jotain muuta ja tehdäkseni sen mun pitää ennen tehdä jotain muuta. Nämä yläjyrisemethän käyttää tämmöisiä niin sanottuja jyrsin paloja ja mä ostin tällaisen sitten tätä tarkoitusta varten sen takia, että tää on semmoinen tietynlainen jyrsinpala, mikä tässä on 8 millin varrella näyttää yksinkertaisesti tämmöisellä. Nyt tää kartiokulma, mikä tässä on, ei ole 45 astetta, niin kuin se on melkein kaikissa tommosissa niin kuin sarjoissa olevissa tämmöisissä samallisissa jyrsinpaloissa, vaan tää on 60 astetta tai 30 astetta, kumpaa sit nyt sit haluaa käyttääkin. Tätä tarvitaan näiden reunaviisteiden tekemiseen tähän. Mä teen itse asiassa näistä rakennusprojektista ihan erikseen video. En ole vielä tehnyt näitä. Mutta nyt mulla on kaikki kamat olemassa, että millä mä pystyn ne tekemään. Mutta se video on varmaan tulos tässä keväällä vielä. Se on ollut sitten vähän pitempi projekti. Sitten puhutaan semmoisesta niinku 15 vuodesta jotain. Tämä jyrsinpöytä ei kestänyt siitä 15 vuodesta, kun tommonen 2 vuotta tai jotain. Mutta tämä on ne kunnos ja mä pystyn käyttämään tätä. Seuraavaa video odotellessa. Yes.